moi kaikille, tää on AKV Bomba Bro. Tai se on mun Gorilla Tag nimi, tai VR. Ja mä oon uusi YouTubessa, mä katon niinku kaikki tubettajia silleen. Mutta sit mulla teki niinku mieli tehdä oma YouTube-kanava, niin täällä mä oon. Ja mun kaveri teki YouTube-kanavan joku pari kuukautta sitten, mut se ei oo tehnyt sinne hirveästi mitään. Mut niin et täällä mä oon ja mun kaverikin pelaa, koska sillä on VR:t. Ja oho. Noin. Moi kaikille, mä oon Osku. Siellä se on. Pelaan mun kaverin kanssa, joka on tuolla ylhäällä. Punainen pilkku. Joo, eikä mä pelaan sen kanssa. Tykätkää ja mulla on pari. Ja mä yritän tuo niitä YouTubetta pieniä. Oot. Kuralan on Tää on aika pieni video, mut niin se mitä Osku sanoi tossa äsken, eli se mun kaveri, niin et jos sä tykkäätte tästä videosta, niin tykätkää, jos te haluatte lisää, tilatkaa. Ja sit jos te haluatte vaikuttaa näihin videoihin, niin kommentoikaa jotain. Tai sitten voitte kommentoida vaan jotain, että hyvä video tai jotain, se olisi kiva. Ja me mennään Ghost Hunttaa tänään ja me branchaan tänään hetki, me otetaan tagia pelkästään. Ja mä kuvaan kuin toisen videon, missä mä menen Ghost Hunttaa. Niin tää on varmaan 5 minuutin video. Sori, 2 minuuttia kästi intros. Mennään nyt siihen videoon. Teet vielä, että mä pelaan Gorilla Tagia. Hyvä peli, ilmanen kaikille VR-lla. Paitsi pleikka. Ei pleikka VR:lle, mutta niinku kaikille muille VR tämä on. Voitte ladata, jos teillä on VR. Joo, me otetaan tagia, joten sä oot jäänyt. Okei. Saisinkohan mä tän nyt? Mä huomaan, että pelata perfect. Pakko vähän vaihtaa. Sori, jos tää on vähän surkea. Ei, mä pidän vaan tätä first personista. Tykkäätte tästä enemmän. Meidän Taavu. Toi maali on 100 kiloa ja Ei mun. Oikeastaan mun maali on 10 kiloa. Mun maali on 30, koska ja sit kun mä saan 10, niin tulee ekas pessu. ja me tehdään myös shortteja, et ei pelkästään isoja videoita koskaan. Bombaklat! Ja sit meillä on kaikki shortit ja kaikki samalla kanavalla, eri kuin olen oppineet tai jollain niillä, mutta jos te tiedätte. Tiedämme, ei olla mitään niin hyviä tästä televisiosta. Yes! Vaan se mitä me tarvitaan, että me voidaan edes pelata. Näit se olisi, mitä mä äsken tein. Joo, sä vedit slaidi. Mutta mä teen tällaisia lyhyitä videoita. Sitten mä teen myös shortteja.
Niin kans käykää kattoo tän kanavan nimi. Ja sen nimi on, tai siis kanava. Mun kanavan nimi on Aakko V. Niin et käykää tsekkaa se ja... Ja käykää myös tsekkaa Oskun kanava. On vaan ihan sen nimi on vaan. Tulis jo. Ja Ihan kun toikin olisi tehnyt jotain. ei! Lägäs! Mutta pidän 7 minuuttia tätä sittenkin, koska teille vaan kaikkea iloa. Moi. Ja hei. Tehdään silleen, oota, pysähdy. Tää on sun tiimi vihreä, tai tällainen. Ton Greg. Ei oo Greg, sun tilaajat saa keksiä tälleen nimen. Miten mä tästä? Sit. Hei. Ok. No pidä sitä kädessä. No ja se toinen. Täällä. Niin se. Tää. Sininen on mun tiimi. Niin. Et nimetkää nää vaan. Jos haluut tätä. Ja sekään kommentti, jolla on eniten tykkäyksiä, niin se on sen nimi. Ja mä nyt. Menitäs beachiin? Joo, menin beachiin. Mitä mä oon videon alla? Hei, kattokaa tää! Wow. Se on glitchi. Ja jos ei sinä haluta tulla pelaa meidän kanssa, niin me joskus pelaan tästä koodista. Ja meidän koodi on kaikkia. K-O-I-K-K-I. On koodi, mitä me aina käytetään. Ja joskus ollaan siellä, että haluatte Kattokaa tää. Te voitte tulla siihen koodiin. No ei kukaan varmaan ikinä tuu, koska jos meistä sikin tulee suosittua, niin kyllä sitten varmaan kun tulee. Mä en tiedä, tuleeko meistä, mutta on paras yrittää. Tulis jo video menee. Jostain tulla tästä naruskiin. Vasemman käden. Okei, no mä lopetan tän mun videon, koska 8 minuuttia on mennyt ja tää tulee tänne sitten YouTubeen. Ja käykää seurata tuota Oskun kanavaa, se teki se hetki sitten, niin kyllä se varmaan näkyy YouTubessa. Mutta Moikka, mäkin varmaan lopetan tän tähän. moi moi! Muistakaa tilaa ja tykkää ja kommentoida. So, moikka!